Jos opiskelet uutta kieltä ja haluat harjoitella kotona, tämä video on just sulle. Mä oon englannin kielen opettaja, mutta tätä tekniikkaa voi käyttää ihan minkä tahansa kielen opiskelussa. Itse oon käyttänyt sitä, kun oon halunnut kehittää suomen kielen puhetaitoa. Tietysti puhumista oppii parhaiten, kun juttelee muiden kanssa, mutta se ei aina ole mahdollista. Joskus pitää vaan harjoitella itsekseen ja se onnistuu näin. Ensin etsi, lue tai keksi joku kysymys ja vastaa siihen. Nauhoita tai kuvaa itsesi kun puhut. Toinen askel. Kuuntele sun vastaus ja analysoi sitä. Huomioi kohtat, joissa jouduit pysähtymään ja miettimään liikaa. Yritä myös havainnoida sun virheet. Tässä vaiheessa voi käyttää apuvälineitä kuin sanakirjaa tai tekoälyä ja etsiä uusia sanoja ja rakenteita. Mieti myös, miten voisit sanoa lauseen paremmin tai selkeämmin. Kolmas vaihe. Nauhoita tai kuvaa itsesi uudestaan ja tällä kertaa yritä puhua sujuvammin ja paremmin. No, neljäs ja viimeinen askel. Toista tätä prosessia niin monta kertaa kuin jaksat, kunnes oot tyytyväinen tai haluat vastata toiseen kysymykseen. Muistaa pitää taukoja ja sit vaan jatkaa harjoittelua. Harjoitus tekee mestari.